Faija, Faija, Ronald, Ronald. Herra tasavallan kohta entinen presidentti. Ai minäkö? Tuupas poika katsomaan, kuule totuuden täältä. Täällä on yksi, joka tietää. No niin. Kerro, kerro. Kuvastin. Ken on maassa mahtavin? Onko pakko kertoa? On. No, se on joe pideen. Väärä vastaus. Hoitapas uudestaan saa. Joe pideen. Mitä sä tällaisia puhut? Onko se Melaniemi sulle jotakin syöttänyt, jotakin? Sä tollasia on tullut puhumaan. Joo, pideen. Peili. Olet erotettu. Poika. Huomiseksi tänne uusi peili sitten. Ja sitä ei saa antaa tuolle Melaniemelle kokeiltavaksi. Se taas syöttää sille kaikkia valheellisia tietoja. No niin, mars mars.